Valitettavasti olimme estyneet lähtemään tänä syksynä ruskaa kuvaamaan Lappiin. Tästä johtuen aloin tutkimaan kotiseutuni värikkäitä ruskan kaunistamia maisemia, ja löytyihän niitä mitä ikuistaa videolle ja kuviin. Nyt piippahdan Nastolan maalauksellisen kauniissa metsissä, pelloilla ja järvien äärellä. Viivähdän hetken upealla Kumiankoskella, siitä jatkan dronella kuvaamaan ilmasta käsin Naston harjua ja pikkukukkasjärvi näkymiä. Video päättyy Kymijärven ja Kyynärven erikoisiin näkymiin. Pitemmittä puheita, antaa maisemien puhua puolestaan, viihtykää videon matkassa nojatuolissa.